sarjas hommi. Montahan tuo äsken sato lupa, eipä se haittaa. Eipähän pölisen niin paljon. Näkyy tänä päivänä tulevan semmosia lumikuuroja tuossa. Kelloinpas tästä. Siitä se ensimmäinen laisti lähti. Tehän taas lähti vähän kohtaaksi. Mä kyllä ajatellut yhtä, kun mä, että mitenkä se tämä jättää nyt tota rampua noin paljon tuohon oikealle puolelle. Tässä ei pitää vähän säättää tuota liikkaa, tuli säätyksi tuolle. Mä voin heittää täällä, kun tuon tuolta, mutta ne säätti tuon vasemmalle, on oikeeta iättää. Joo, ei oo. Mä vähän säättää harjaa. Onnella pyyhkää sitten tässä niin. Kovin paljon tarvitsee tässä taikinoa jättämään kanssa.
lähti joka paikassa, niin lähti se repu taksipuolelle. Siinä kun on koloja ja vaikka mitä miettoja tuossa monneen suuntaan. Äkkiä täyttyy tuo koppa tuo. Ei kyllä haittaisi, jos olisi vähän isompi. Tuossa on tuo toinen kone, niin se on paljon isompi siinä se koppa. Tämä on niin pieni, että sinne ei mene kuin muutama kottikärryllinen. Se pitää tätä laitetta, kun meinasin vuotta ne hiekat tuolta pois. Nyt on tuo näyttö, että se tekee paremman jäljen. Tienpätkä.
Eikä se noin lyhyellä matkalla vielä täyttynyt. Otetaan uudestaan. Ja siinä vähän harjoiteltiin tuossa toisella tiellä. Niin piti vähän se pitää noita koneita. Että harjaa puhtammaksi. Nythän tuo näyttö, että tuli ihan kohtuun jälki.
tuli taas tää. Tulipa sinä hiekkaan. Thank you.
semmonen tappas se oli. Naakkaan tuossa kohtaa kärryi kuormallinen olla hiekka. Mursketta. Mutta sopiihan tuohon vielä ihan oikealla lailla. Siinä on nekin eiliset, mitä ajettiin. Vielä kyytissä. Vähän vilkasta tuota harjaa tuossa.
kun tässä olisi isompi laatikko, niin olisi. Ei tarvitsisi yhtenään tyhjää. Taas tuli lumisäly. Kierroalue, niin sitä ei kyllä suoralla koneella taho saada puhtaaksi. Pölisekkään niin pahasti, kun vähän tulee tuota kosteutta tuolta taivaalta. Tätä enimmäkkä pitää vielä käydä parsimassa sillä husokkivarnalla. Sillähän mä viimeksi tuolla osan puistin. Meillä liikkeelle sillä puhaltimella koittaa töhäytellä sinne.
takia lumi sai. Vesisulut ei ole lähtenyt auran matkalle. Mikä on tässä aina konneessa? Mikä korkea siinä on? Siellä on vissiin noita vesisulkuja. Keskellä rististä. Niin. Siinä ei ole ollut silloin rististä.
Joo. Sitä nyt ainakin enimmä todettu. Tuollahan tuttu vielä tuolla yhdessä luukossa. Entäpä sieltä? Thank you.
kiertämässä tästä toiselta pihalta sitten jatkua. Mukana mennyt suuri osa pois sieltä, kun mä oon orannut täällä, niin mä oon tuossa vähän sitä. Se traktorin kärry täytti, niin se lähti tyhjentämään sitä. Etkä tässä jaata mun kuin haukotella vaan. Minäpä sammutan tuon kameran vähäksi aikaa, niin jatketaan kohta.